Keskiviikon kevyt pyöräilytunti. Otettiin vähän rauhallisemmin. Tällaista. Joo, jumpat suoritettu ja siinä on polvi. On siinä yksi hyvä rupi siinä reijän kohdalla, mikä siinä on. Hyvä on rupi vielä. Nää tästä jo lähtee itsestään irti. Tollanen. Joo, katsotaanpa sokerit sitten seuraavaksi. Sokerit oli 6,8, kun rupesin pyöräilemään. Vedin yhden leivän palan, mutta en vetänyt piikkiä. Katsotaan, mitä näyttää. 6,8. Nyt ne laski, vaikka söinkii vähän tossa. Ei mitään. Tosta vedetään lisää piikkiä ja sit ruvetaan jotain keksimään leivän päälle. Ei mitään ihmeruokaa nyt vedetä. Mut joo. Ai niin, täytyy laittaa muuten tuo verenpainemittari patterit takasi. Täytyy laittaa ja patterit takasi, kun noi oli töissä lainassa Pelttorin korva radiokuulokkeissa, kun unohtui ne ladattavat patterit tonne maaseudulle. Laitetaan takaisin, katsotaan verenpaineet. Mitäs näyttää? Tässä nyt ei ole kerinnyt kyllä rauhoittumaan, mutta että pulssi hakkaa varmaan 200 vielä. Just tuli pyöräiltyä melkein. Niin kuin näkyy, aika korkealla käy. Ei huono. Yllättävän hyvä, vaikkei tässä ole. Pulssi on vähän ylhäällä joku. Ei ole kerinyt tässä rauhoittumaan. Ei huono. Joo, ihan välttävä. Katsotaan nyt vielä toisen kerran. Pitäis puoli tuntia rauhoittua tässä sitten, niin voisi näyttää ehkä vähän matalempia vieläkin. Ei paha! Joo, nyt näytti jo ihan siedettäviä lukemia. Tällaista. Sitten kun toi on vähän kireä toi mansetti, niin se kuulemma näyttää yläkanttia muutenkin kireellä mansetilla. Että ihan jees. Ihan jees on verhespaineet. Joo, sittenhän se on paistettava muutama kananmunas. Paskasia kananmunia. Yksi muna. Vittu, sinne menee heti tota paskaa. Se on vittu joka saatanan kerta. On tää perkele. Tää kyrpää tää kananmunanpaisto. Ärsyttää, kun menee noit kuorenpalasia. Millaista sotkemista saatana. Miksi enää voi aueta tästä silleen hienosti. No kun nää ei oo kaupan munia, nää on saatana noit maalaismunia. Nää on välillä vähän tällaisia sekundoja, saatana. Meneekö se nyt taas yks perkele? Perkele ihmiset! Laslo paistaa munaa! Pääsiäismunaa! Kyllä se tästä. Joo, on tää sellaista saatanan sotkemista ja munanpaistoa, että ahistaa välillä. Menee paskaa aina tonne sekaan herkästi. Kyllä se tästä.
saadaan munaa. Siinä on yksi muna. Tai siinä on niinku neljä. Tossa on neljä munaa. Olisiko tässä ollut kolme? Tossa on neljä. Siitä saadaan leivän päälle munaa! Nyt riittää munanpaisto, joo. Saataiskohan nää paskat täältä pois. Tämä. Mälliä. Munaa. Sanotaan nyt vielä kerran munaa. Noin. Tässä kautta pannukin vielä. Paperit rupeaa olemaan taas vähissä. Isommat öljyt pois. Noin saa kelvata. Joo! Ja pää sekoamaan, kun sokerit laskee. Äkkiä leipää, ihmiset. Mitäs leivän päälle laitetaan? Missäs meillä on juusto? Missäs meillä on juustoa? Otetaan täältä toinen lautanen. Saadaan siihen leipää. Mihkäs tämän kameran laittaa? Näette ihmiset, mitä Laslo täällä touhuaa? Mitä Laslo touhuaa? Alkoi vaikka kamera siinä. Tai tää mikä kamera, tämä on puhelin. Laitetaan tosta tollasta. Nyt on niin pieni lautanen taas, kun pitänyt laittaa tuohon pienempään lautaseen noin munat. Eiköhän se tästä. Sitten vähän tällaista Lidlin juustoa. Pistetään tänne pohjalle. Jaksetaan. Huomenna se on, no ei nyt vielä pääsiäinen, mutta onko se kiiras torstai vai mikä se on? Joutuukohan Laslo maistaa huomenna muutaman oluen. Pitäisi mennä vähän kyläilemään. Sitten otamme täältä Lidlin herkullisia kartanon nakkeja tästä. Noin. Saadaan taas poltetut kalorit takaisin. Ei pääse laittomaan, kuihtumaan. Noin, eiköhän se riitä. Laitetaan loput vaikka evääksi huomenna. Laitan. Laslo laittaa. Sitten lisää juustoa. Tuli mieleen. Se aamuherätyskello taas soi siellä jossain kämpässä. En tajuu, minkä takia sitä ei voi sammuttaa. Ei se joka aamu soi, mutta että... Tai et sit oo huomannut enää, mutta... Miksei sitä voi sammuttaa? Nyt riittää juusto. Otetaan tosta ne maistiaiset. Ai, on hyvä. Pistetään juusto tuonne pussiin. Noin. Siinä.
sitten mikroat uuniin. Tää on muuten hyvä leipä tää tumma herkku. Varsinkin jos ton paahtaa. Tää lämmittää. Pistetään tonne noin vähäks aikaa. Ai ai kas. Sistä tot hönää tulee pöllyä. Pöllyä tulee joka paikasta. Sitä munaa laitetaan päälle. Pitäisikö muuten laittaa nyt kukkosoosia? Tätäkin on vielä täällä. Ei tullut aikoihin tätä syötyäkään. Ei kai tää vielä piloilla. Valkosipuliikin voisi ottaa, mutta en jaksa kuoria. Ei sitä jaksa nyt kuoria. Vedään illemmalla vaikka vielä vähän lisää. Iltapalaksi sitten. Näin, katsokaa ihmiset. Pitää olla siistiä. Jokos tosta saatana taas. Tää välillä tää korkki, kun tää ei kunnolla kiinni, kun ravistat, niin se on pitkin seiniä. Joo! Ai ai, kattokaa miten chillit kasvaa. En tiedä mikä lajike, mutta kyllä sieltä vaan pukkaa palkoa. Laslohan saa vielä hyvää satoa tästä. Näistä en tiedä, mitä siihen meni näy. Niistä ei ole tulos mitään, kasvaa vaan pituutta noin. Näistä tulee yksi, kaksi, kolmesta kasvista ainakin tulee jotain. Noi kolme muuta, niin en tiedä sitten, onko ne jotain eri lajiketta vai. Mitä ne on, mutta niissä ei ole mitään vielä tulollaan. Ei ne ois kukkinut. Näähän on jo hyvällä alulla. Kattokaa nyt, tossa on melkein jo syötävä toi yks. Joo, täytyy huomenna uittaa ne kunnolla veteen. Se on pärjää kolme päivää taas siihen. Oho, nyt tulee liian kuumaa. Liian kuumaa, Laslon eväät. Sammon nyt perkeile. Tuleeks täältä mitään? Tuleehan sieltä kukkosoosia. Kukkosoosia laitetaan. Ai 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 ai. Onkohan tää jo vanhaa? Kunnolla laitetaan kukkosoosia. Noin. Onhan se jääkaapissa ollut, eikä se miksikään. Sen verran lisäaineita, että jää vettä tuolta ruokajuomaksi ja siitä vähän munaa päälle. Pysyis nyt siinä. Kyllähän näillä jakseta taas iltaa kohden. Mites teillä siellä on päivä sujunut? Oletteko töissä vai? Makaatteko ihan kämpillä? Tosta laitetaan munaa. Noin. Siinä on Laslon eväät. Mutta ei tässä nyt taas muuta höpötettävää. Jatketaan taas varmaan huomenna päivitystä. Vähän eri merkeissä. Mutta näihin kuviin.